että sä tykkäät vanhemmista miehistä. Häh? Ai toi! Se on Elmeri. Se erosi just muijastaan, niin mä otin sen mukaan. Tän piti olla mun pakomatka. Joo, vittu pakomatka numero 152. Sitä paitsi sä palaat aina heti aamulla takaisin. Koita jo uskoa, että sä oot onnellinen sen kanssa. Nyt on vähän eri tilanne. Pitää ehkä käydä klinikan kautta. Oliko se joku mesta mielessä, mihin me mennään? Joo, check it out. Uusi sugar daddy. Aika julkis. Tai no, jos yhtään seuraa politiikkaa, niin sen kyllä tunnistaa. Vittu, sä menit panee persojen kuningasta. Ei vielä. Sitä paitsi mä annoin sille vähän kaunistelun kuva itsestäni. Mut se oli vörtti. Se kutsui mut sen ökypileisiin ja nyt me vittu mennään sinne. Onko sä ikin ajatella ihan oikeet suhdetta? Ilman rahaa ja valehtelua? Vittu paraskin puhuja. Onko itse koskaan kuullut kortsuista? Se on muuten ihan uutta kamaa, ihan helvetin hyvää. Vittu, mä oon vessahda. No hei, tossa on ihan hyvä pusikko, käyt siinä. Mä voin leikkaa sun kyrvän irti ja voit sit ite mennä pistimään pusikkoon. Chill, bitch. Okei, mä etin sun vessan jostain. Pusella ennen kuin määrittiin, saatana. Haluut sä... Ai saatana. Tekiks sun muija noin? Se teki vähän kaikenlaista. En vissi ollut semmonen ihannemies, mitä se olisi kaivannut. Vittu mikä ämmä. Ei ihan oikeesti, jotkut savut vois tehdä ihan hyvää. Tai ihan mitä vaan, kyllä mä tarjoan. Mä voisin ottaa sellaisen lapun. Häh? Siis tääkö se on? Tämä? No ei vittu ole. Mun pitää vaan äkkiä hakea yksi juttu. Niin sä voisit kyllä samalla vaihtaa jotain asiallisempaa päälle. Onko sulla jotain mekkoa?
Hei vittu, tää meska haisee sienelle. Sinä sä oot. Laitetaan menettää. Käännyt seuraavasta oikealla. Täh? Ei täällä oo vittu mitään. Me ollaan keskellä jotain metsää. Hei, ihan oikeesti. Tänä mä katon sitä karttaa. Perkele, kato sitä tietä nyt. Varo! Hei, mulla on vähän huono olo. Pää kiinni! Ei täällä oo mitään bileitä. Ei se persu ei halua panna sua. On nyt vittu jo hiljaa! Sekin auto. Uusi Sugar Daddy. Hei, missä on? Sä päätit hukuttaa itses tohon lätäkköön, niin me nähtiin Elverin kanssa. Tuolla oli joku maja. Missä? Okei. Mennään katsomaan. No. Kaapo. Ei millään pahalla, mutta sä oot kyllä vähän erinäköinen kuin kuvissa. Älä nyt please vaan sano, että säkö mut tänne kutsuit. Mulla on täällä ihan eksklusiiviset bileet ihan vaan sua varten, että sinne vaan. Apekeista ei kyllä ollut puhetta. Poika voi tulla, mutta tyttö ei huoli. Haista paska. Olisitko sä ihan hirveästi halunnut? Ei, tässä on varmaan nyt sattunut joku väärin ymmärrys tai jotain. Sulla piti olla blondit hiukset, siniset silmät ja sixpacki. Joo! Mut sun pitää bileet! Vittu! Perkele! Tänne ajaa tunnin. No. S'il vous plaît. No niin, kyllä tämä tästä. Molemmat huijas ja sujutolla. Otetaan kaljat ja rauhoitutaan.
Sillä lailla. Kato, ei ihminen ole ihan oma itsensä selvinpäin. Onks se ihan okei?